Voiko oikeasti puhua suomea sujuvasti 90 päivässä vai onko se vain myytti? Lyhyt vastaus, kyllä oikealla suunnitelmalla ja kurinalaisuudella voit puhua hämmästyttävän sujuvasti jo 90 päivän kuluttua. Tässä podcastissa näytän sinulle askel askeleelta, miten onnistut. Ehkä olet opiskellut jo muutaman kuukauden ja tunnet silti, ettet pysty puhumaan vapaasti. Se on aivan normaalia, moni kokee saman, mutta älä huoli, syy ei ole sinussa, vaan menetelmässä. Kun tiedät, miten opit, kaikki muuttuu ja näet, oikealla systeemillä se käy nopeammin kuin luulet. Tänään näytän, miten nostat suomen taitosi seuraavalle tasolle 3 kuukaudessa. Selkeästi, käytännöllisesti ja hauskasti. Parasta on, että voit noudattaa tätä suunnitelmaa riippumatta tasostasi. Okei, haluatko tietää, miten se toimii? Miten voi tulla todella sujuvammaksi vain 90 päivässä? Juuri sitä minäkin kysyin. Halusin tietää, onko se oikeasti mahdollista vai ovatko lupaukset tyhjiä. Niinpä aloin testata, lukea ja kokeilla. Ajan myötä huomasin, kyllä se toimii, mutta vain jos on järjestelmä. Ei sattumaa, ei sekasotkua, vaan selkeä suunnitelma, joka rakentuu vaihe vaiheelta. Halusin luoda jotain, joka ei kuulosta hyvältä vain teoriassa, vaan toimii oikeassa elämässä. Ei tuntikausien kielioppiporauksia, ei stressiä, vaan polku, joka motivoi ja tuo iloa. Juuri tästä syntyi 90 päivän suunnitelmani, konsepti, jota käyttäisin itsekin. Realistinen, toteuttamiskelpoinen, tehokas. Tiedän, miltä tuntuu aloittaa innokkaasti ja sitten jumiutua. Siksi suunnitelma on rakennettu niin, että näet edistystä joka päivä vähän. Vaihe 1. Perusteet. Ensimmäisessä vaiheessa luodaan vakaa perusta, riippumatta nykyisestä tasostasi. Vaikka olisit opiskellut pitkään, kannattaa tietoisesti vahvistaa pohja uudelleen. Kaikki seuraava rakentuu juuri siihen. Tässä vaiheessa keskitytään 3 asiaan. Sanastoon, ääntämiseen ja kielioppiin, sujuvan puheen peruspylväisiin. Aloitetaan sanastosta. Voit puhua vain sen, minkä tunnet. Siksi valitse joka päivä noin 10 uutta sanaa, jotka sopivat elämääsi. Ei sanasotkua, vaan sanoja, joita oikeasti tarvitset. Arjen, työn ja harrastusten asioita. Kirjoita ne ylös, käytä niitä yksinkertaisissa lauseissa ja toista säännöllisesti. On parempi käyttää aktiivisesti muutamaa sanaa kuin tuntea 100 passiivisesti. Pieni vinkki, laita uudet sanat näkyville, peiliin, jääkaappiin tai läppäriin. Silloin kohtaat ne jatkuvasti ja opit kuin huomaamatta. Seuraavaksi tulee ääntämys, puhu ääneen. Vaikka se tuntuu hassulta, se on avain. Toista lyhyitä tekstejä ääneen, matki podcasteja tai videoita tai tee shadowing-harjoitus, kuuntele ja puhu yhtä aikaa. Samalla treenaat paitsi suuta myös korvaa. Näin syntyy tunne äänen ja rytmin kohdalle. Ja lopuksi kielioppi. Ei kuivaa pänttäämistä, vaan kohdennettua harjoittelua. Aloita perusteista. Presens, persona pronominit, yksinkertainen sanajärjestys. Lue lyhyitä lauseita, muokkaa niitä, vaihda sanoja. Näin ymmärrät, miten kieli toimii. Älä painosta itseäsi osaamaan kaikkea täydellisesti. Riittää, että varmistut askel askeleelta. Vaiheessa 1 opit ymmärtämään suomea, kuulemaan sitä ja ilmaisemaan yksinkertaisia ajatuksia. Rakennat perustan rauhassa, jäsennellysti ja helposti. Huomaat jo muutaman viikon jälkeen, että lauseesi kuulostavat luonnollisemmilta ja puhut itsevarmemmin. Vaihe 2. Tuo suomi arkeen. Toisessa vaiheessa on tarkoitus elää suomea oikeasti. Nyt jätät oppimismoodin ja tuot kielen arkeesi,
askel askeleelta, luonnollisesti. Olitpa A2, B1 tai B2 tasolla, tämä vaihe toimii kaikille, koska se mukautuu elämääsi. Mitä enemmän Suomi ympäröi sinua arjessa, sitä helpommin opit. Aloita pienestä. Vaihda puhelin- ja suosikkisovelluksesi suomeksi, kirjoita ostoslistat ja muistiinpanot kielellä. Kun katsot sarjoja, valitse suomalaiset tekstitykset. Kun kuuntelet musiikkia, etsi suomalaisia kappaleita ja kiinnitä huomiota sanoihin. Kaikki tämä ei ole ekstraopiskelua, vaan osa normaalia päivääsi. Näin imet suomea itseesi kuormittumatta. Kokeile lisäksi ajatella suomeksi. Kun nouset aamulla, sano mielessäsi, keitän kahvia, menen suihkuun, lähden töihin. Se kuulostaa banaalilta, mutta juuri näin harjoitat aivojasi käyttämään kieltä automaattisesti. Kun sinulla on tilaisuus puhua, käytä se. Tilaa kahvi suomeksi kahvilassa. Sano hei kaupassa tai kirjoita muutama viesti suomeksi. Tarkoitus ei ole olla virheetön, vaan pysyä aktiivisena. Myös lyhyet, yksinkertaiset lauseet lasketaan. Tärkeää on säännöllisyys, mieluummin vähän joka päivä kuin liikaa kerran viikossa. Suomen pitäisi tulla luonnolliseksi osaksi elämääsi, aamiaisella, bussissa, kävelyllä. Voit kuunnella podcasteja, katsoa YouTube-videoita tai lukea artikkeleita, jotka kiinnostavat sinua. Valitse aiheita, joista pidät, jotta pysyt mielelläsi mukana. Ajan myötä huomaat tunnistavasi sanoja ilman sanakirjaa ja ajattelevasi yhä useammin automaattisesti suomeksi. Tämä on vaiheen tavoite. Älä vain opiskele suomea, vaan elä sitä. Vaihe 3. Vapaa puhuminen. 3. vaiheessa keskitytään puhumiseen vapaasti, spontaanisti ja ilman pelkoa. Nyt on hetki, jolloin käytät aktiivisesti kaiken, mitä olet oppinut. Olitpa A2, B1 tai B2 tasolla, voit puhua tasollasi. Tarkoitus ei ole näyttää täydellistä kielioppia, vaan tulla ymmärretyksi ja viihtyä. Tässä vaiheessa harjoittelet oikeaa puhumista muiden kanssa, itsesi kanssa, ääneen tai hiljaa. Etsi jokainen mahdollisuus käyttää suomea. Keskustele ystävien kanssa, etsit verkkotandemin, osallistu kurssille tai juttele nopeasti naapurin kanssa. Jos sinulla ei ole puhekaveria, puhu itsellesi. Kerro, mitä teit tänään, mitä suunnittelet tai mitä ajattelet. Se saattaa aluksi tuntua oudolta, mutta on yksi tehokkaimmista harjoituksista. Myös roolipelit auttavat paljon. Kuvittele olevasi ravintolassa, toimistossa tai matkalla. Mitä sanoisit? Miten reagoisit? Mitä useammin harjoittelet tällaisia tilanteita, sitä luonnollisemmaksi suomesi tulee. Tärkeää on, että hyväksyt virheet. Älä yritä hallita jokaista sanaa. Puhu, vaikka olisit epävarma. Jokainen lause tuo lisää varmuutta. Kuuntele itseäsi ja ole ylpeä, että uskallat. Jos haluat, voit äänittää puheesi. Näin huomaat, miltä kuulostat, ja voit keskittyä ääntämykseen tai lauseen rytmiin. Vaiheessa 3 kyse on aidosta, elävästä Suomesta. Opit reagoimaan ilman kääntämistä ja huomaat vapautuvasi yhä enemmän. Näiden 90 päivän jälkeen et ole täydellinen, mutta puhut sujuvasti, luonnollisesti, itsevarmasti ja ilolla. Juuri se on tavoite. Suunnitelman jälkeen tulee usein vaikein osa, jatkaminen. Monet aloittavat motivoituneina, mutta muutaman päivän jälkeen tulee epäilyksiä. Ehkä ajattelet, minulla ei ole aikaa. Tai teen niin paljon virheitä, ettei tästä tule mitään. Se on täysin normaalia.
Jokainen kieltä opiskeleva kokee tällaisia vaiheita. Tärkeää on vain, että tunnistat, mitä ajatusten takana on, etkä ota niitä liian vakavasti. Ensimmäinen kompastuskivi on ajatus, että sinun pitäisi olla täydellinen. Monet jumiutuvat, koska pelkäävät virheitä. Mutta täydellisyys ei ole tavoite. Viestintä on tavoite. Opit puhumaan puhumalla, et odottamalla virheettömyyttä. Toinen kompastuskivi on aika. Minulla ei ole kokonaista iltaa opiskeluun, eikä tarvitsekaan. 20 minuuttia päivässä riittää, jos käytät sen fiksusti. Kikka on luoda pieniä tapoja. Kuuntele aamiaisella hetki suomea, kirjoita päivällä 2 lausetta, kertaa illalla sanoja. Pienet askeleet, suuri vaikutus. 3. kompastuskivi on epäilys itseä kohtaan. Ehkä ajattelet, ettei sinulla ole lahjoja tai olet liian vanha, mutta se ei pidä paikkaansa. Kielen oppiminen ei ole lahjakysymys, vaan rutiinia. Jokainen voi edistyä, kun pysyy mukana. Ja parasta on, aivosi rakastavat toistoja. Mitä useammin ympäröit itsesi suomella, sitä luonnollisemmaksi se tulee. 4. kompastuskivi on vertailu. Näet toiset, jotka näyttävät oppivan nopeammin ja tunnet olosi huonoksi. Mutta jokaisella on oma rytminsä, elämä ja prioriteetit. Sinun ei tarvitse ohittaa ketään. Sinun täytyy vain jatkaa. Oma edistymisesi on tärkeä. Tulee päiviä, jolloin sinua ei huvita tai olet kuormittunut. Se kuuluu asiaan. Tee silloin vain vähemmän, mutta älä lopeta kokonaan. Jatkuvuus voittaa intensiivisyyden. Juuri näin tulet sujuvaksi hitaasti, aidosti ja kestävästi. Alussa olit ehkä skeptinen. 90 päivää, sujuva suomi. Kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, mutta nyt tiedät, se on mahdollista. Ei taikaa, ei salaisuutta, vain selkeä suunnitelma, päivittäiset askeleet ja hieman kuria. Tietenkään se ei ole aina helppoa. On päiviä, jolloin olet väsynyt, ei huvita tai tunnet, ettei mikään etene. Se on normaalia. Tärkeää on vain, että jatkat. Jokainen pieni hetki merkitsee. Jokainen lause, jonka puhut tänään, vie sinut lähemmäs tavoitetta. Kuvittele istuvasi kahvilassa, juttelevasi rennosti suomeksi, naurat, ymmärrät vitsejä, lauluja, elokuvia ilman käännöstä. Se ei ole unelma, se on tulevaisuuskuvasi. Ja voit saavuttaa sen askel askeleelta. Et ole yksin tällä tiellä. On monia, jotka tekevät juuri samaa, opiskelevat, epäilevät, jatkavat. Siksi kutsun sinut mukaan, liity 90 päivän Suomi-haasteeseemme. Jaa edistymisesi, kerro mikä toimii ja motivoi muita tarinallasi. Yhdessä on helpompaa ja yhdessä pysytään mukana. Jos pidit tästä podcastista, tilaa se, jotta et menetä yhtään jaksoa. Jätä mielellään kommentti ja kerro, mikä on suurin haasteesi suomen oppimisessa. Odotan innolla kuulevani sinusta, joten pysy mukana, usko itseesi ja nauti oppimisesta. Suomen taitosi voi muuttua täysin vain 3 kuukaudessa. Sinun täytyy vain aloittaa. Kiitos, että olit mukana tänään. Kuulemme seuraavassa jaksossa. Moi ja paljon menestystä Suomen opiskeluun.